kiitos, että me saadaan olla täällä koolla sun edessäsi, sun pyhien kasvojen edessä. Ja Jeesus, sinun nimessäsi. Ja kiitos siitä, että sinä olet tässä meidän keskellä. Ja Herra, me tahdotaan ylistää sinua, korottaa sun pyhää nimeä. Herra, pyydetään, että sä oikein avaat meidän sydämen silmän niin, että me voidaan vastaanottaa tässä ja nyt. Kiitos Herra siitä, että sä oot elävä Jumala, sä oot tässä ja nyt. Ja Herra, kaiken aikaa, kun me ollaan sun läsnäolossa, sinä vaikutat meidän sydämessä, meidän sisimmässä, koko meidän olemuksessa. Ja me avataan sydämemme sinulle, Herra. Me otetaan vastaan, Herra, niitä lahjoja, mitä sinä jaat meille tänä iltana täällä. Ja kiitos, Herra, siitä, että ne saa tulla meissä lihaksi. Sun sana saa tulla meissä lihaksi. Usko saa tulla meissä lihaksi, Herra. Ja me saadaan astua siihen. Me saadaan astua siinä uskossa eteenpäin. Saadaan astua niissä sinun asioissa eteenpäin. Ja kiitos, Herra, että sinä vallotat tämän maan Isän Jeesuksen nimessä. Aamen. Aiheena on tänä iltana Jeesus parantaa tänään. Ja minusta oli kiva kuunnella. Tai siis kuunnella, mutta kuulla tuossa, kun rukoiltiin yhdessä, että samoja asioita tuli rukouksessa, kun itsellä oli ollut tässä mielessä ja kun valmistauduin tähän iltaan, niin samanlaisia ajatuksia tuli itselle, että nousi nyt jo täällä esille. Eli samassa hengessä liikutaan. Liikutaan siinä Herran hengessä, siinä hänen läsnäolossa, siinä hänen kirkkaudessa. Mulla on edessä Raamatusta Matteuksen evankeliumin luku 8. Ja otetaan siitä ensin jakeet 2 ja 3. Tässä puhutaan siitä, miten Jeesus parantaa spitaalisen, ja toisesta jakeesta voidaan lukea: hänen luokseen, eli siis Jeesuksen luokse. Hänen luokseen tuli silloin spitaalinen mies, heittäytyi maahan hänen eteensä ja sanoi: Herra, jos tahdot, sinä voit puhdistaa minut. Jeesus ojensi kätensä, kosketti häntä ja sanoi: minä tahdon, puhdistu. Ja heti mies puhdistui spitaalistaan. No sitten mennään eteenpäin sieltä samasta luvusta jakeet 14 ja 15. Kun Jeesus tuli Pietarin kotiin, hän näki, että tämän anoppi makasi vuoteessa kuumeisena. Jeesus kosketti hänen kättään ja kuume lähti hänestä. Niin hän nousi ja palveli Jeesusta. Tästä mulle tuli mieleen, kun luin tätä Raamatun kohtaa, ihan jo tapahtuma muutaman vuosikymmenen takaa, kun itse olin paljon nuorempi. Ja muistui mieleen, että oli yksi ilta, olin 39 asteen kuumeessa ja mä kävin sitten sohvalle pitkälle ja vetäsin peittoa päälle. Ja alkoi tuntua, että aikun tulee hiki, että kylläpä tulee hiki. Ja sitten yhtäkkiä tuntui siltä, että ei mulla ole kuumetta. Mulla ei ole ollenkaan kuumeinen olo. Panin mittarin kainaloon ja kuume oli hävinnyt täysin. Mä vetäsin vaatteet päälle ja läksin liikkeelle hoitelemaan asioita ja se kuume ei tullut takaisin. Se jäi sille tielle. Äiti oli keittiössä puuhailemassa. Nyt mitä puuhasti siellä, tekikö ruokaa tai mitä. Hän rukoili siellä keittiössä. Ja Jumala vastasi välittömästi siinä hetkessä rukouksen, niin kuume lähti. Eli se on elävää todellisuutta. Tänä päivänä meidän elämässä tätä tapahtuu. No sitten sieltä Matteuksen 8. luvusta mennään vielä eteenpäin. Jakeessa 16 sanotaan näin, että illan tultua Jeesuksen luo tuotiin monta riivattua. Hän ajoi sanallaan henget ulos ja paransi kaikki sairaat. Paransi kaikki sairaat. Ja siirrytään sinne seuraavaan lukuun, eli lukuun 9 jakeista 20 eteenpäin, jakeet 20-22. Silloin eräs nainen, joka oli sairastanut verenvuotoa 12 vuotta, lähestyi Jeesusta takaapäin ja kosketti hänen viittansa tupsua. Hän näet sanoi itsekseen, jos vain saan koskettaa hänen viittansa, tulen terveeksi. Silloin Jeesus kääntyi, näki hänet ja sanoi: tyttäreni, ole rohkealla mielellä.
uskosi on parantanut sinut, tai se voidaan kääntää myöskin pelastanut sinut. Se sama sana käsittää sekä parantamisen että pelastamisen. Ja sillä hetkellä nainen tuli terveeksi. Tässä on nyt muutamia raamatun kohtia siitä, miten Jeesus paransi sairaita. Silloin kun hän oli maan päällä fyysisessä ruumiissa, samanlaisessa ruumiissa kuin me ollaan nyt tässä. Ja mitä me näistä raamatun kohdista nähdään, niin ensinnäkin tuo ensimmäinen raamatun kohta, siinä ihan selvästi sanotaan, että Jeesus tahtoi. Jeesus sanoi, että minä tahdon. Moni ihminen ajattelee ja kyselee sitä, että tahtooko Jeesus nyt, että kyllä mä tiedän, että Jeesus voi, mutta tahtooko hän minut parantaa? Tahtooko hän nyt mun kohdalla tehdä? Jeesus tahtoo. Jeesuksen tehtävä, kun hän tuli tänne maan päälle, niin hänen tehtävä oli tuoda ihmisille vapautus kaikesta siitä pahasta, minkä vihollinen on saanut tuoda ihmiselämään. Synnit, sairaudet, väärät sidonnaisuudet ja tämmöiset asiat, ne ei kuulu ihmisen elämään. Ne ei alun perin kuulunut Jumalan suunnitelmaan ihmisen elämää ajatellen. Ne on syntiin lankeemuksen seurauksia. Koska ensimmäinen ihminen oli tottelematon Jumalaa kohtaan ja tuli kuuliaiseksi vihollista kohtaan, niin vihollinen sai laillisen oikeuden tulla ihmisen hänen ja hänen kauttaan sitten koko ihmiskunnan elämään. Sen takia on kaikkea tämmöistä niin kuin sairautta ja on sidonnaisuutta, on syntiä, on kaiken näköistä murhetta ja surua, ihmissuhdeongelmia, taloudellisia vaikeuksia. Ne on kaikki yleisesti ottaen vihollisen aikaan saamaa. Sillä Jumalan valtakunnassa ja paratiisissa tämmöisiä asioita ei ole. Jumalan suunnitelma ihmisiä varten oli hyvä ja on edelleen hyvä. Ja Jumalan tahto on, että me ollaan terveitä, me ollaan vapaita, meillä on terve itsetunto, meillä on rauha sydämessä. Me tunnetaan Jumala ja kuljetaan hänen kanssaan. Jumalan tahto meitä kohtaan on se, että meillä on jokapäiväinen toimeentulo. Että me menestymme elämässä, että me onnistumme. Jumalan tahto ei ole se, että me epäonnistumme. Jumalan tahto ei ole se, että me joudutaan kulkemaan pääriipuksissa ja surkuttelemaan, vaan Jumalan tahto on se, että me saadaan iloita, me saadaan nostaa päämme ylös. Ja me saadaan iloita, iloiten kulkea jokainen päivä. Meillä voi olla vaikeat olosuhteet, voi olla vaikea ympäristö ja varmaan jokaisen elämässä on ollut niitä tilanteita, että on jouduttu kokemaan, että toisten ihmisten kautta meille on tullut vaikeuksia. On tullut siis asioita, joihin me ei olla voitu itse vaikuttaa. On tietysti itsekin voitu aiheuttaa niitä vaikeuksia, koska kaikki me ollaan syntiä tehty ja me ollaan tehty vääriä valintoja, koska me ei olla osattu toimia oikein, mutta myöskin on ollut asioita, joihin me ei olla voitu itse vaikuttaa. Mutta se rauha, mikä Jeesus on meille luvannut, niin se ei ole riippuvainen olosuhteista. Eikä meidän hyvinvointimme pitäisi olla riippuvainen meidän olosuhteista. Kun me ajatellaan Jeesusta, niin Raamatussa ei missään kohtaa kerrota, että Jeesus olisi joskus sairastunut. Tai että Jeesus olisi ollut jollain tavalla paholaisen vallan alaisena, paholaisen vaikutuksen alla. Jeesus kantoi meidän sairautemme ristille, mutta hän ei itse sairastanut. No joku voi tietysti ajatella, että no ei tietysti, että Jeesushan on Jumala. Kyllä, hän oli Jumalan poika, mutta hän oli myös ihminen fyysisessä ruumiissa. Hänellä oli ihan samanlainen ruumis kuin meilläkin on, silloin kun hän oli maan päällä. Se ruumis oli sinänsä altis sairastumisille, mutta Jeesus ei sairastanut. Jeesus oli täysin synnitön ja paholaiselle ei ollut mitään reittiä Jeesuksen elämään. Sen takia Jeesukselle ei ollut elämässään vihollisen aiheuttamia ongelmia. No koska Jeesus sitten kuoli ristillä,
ja antoi ruumiinsa ja verensä meidän edestämme, niin kuin nytkin äsken otettiin tämä ehtoollinen ja otettiin omalle kohdalle tämä Jeesuksen ruumiin ja veren tuoma sovitus. Koska Jeesus antoi ruumiinsa ja verensä meidän tähtemme, Jeesus meni sinne helvettiin saakka ja hän otti saatanalta ne avaimet ja hän otti saatanalta sen vallan, mikä sillä oli meidän elämään nähden. Ja nousi kuolleista, niin me ei enää olla saatanan määräiltävissä. Meidän kenenkään ei enää tarvitse olla saatanan määräiltävissä. Meillä on syntinen luonto, siitä me ei päästä eroon, mutta meidän ei tarvitse antaa sen hallita meitä. Meissä on se vanha Aatami, mutta me emme anna sen hallita meitä, vaan me kurottaudumme kohti sitä pelastusta ja me saadaan omistaa se niin täytenä, että me kuljemme hengen hallinnan alla ja henki, Jumalan henki yhtyneenä meidän henkeemme nostaa meitä ja kantaa meitä ja vie meitä niin kuin voittoisasti eteenpäin. Me ei olla saatanan vallan alla, eikä sillä ole oikeutta meidän elämään. Se toki kyllä pyrkii vaikuttamaan, jos me annamme sille tilaisuuden, nimittäin se on röyhkeä ja se toimii valheen kautta. Mutta meidän tulee oppia tunnistamaan sen valheet ja me ei anneta sen määräillä meidän elämässä, vaan me saadaan omistautua kokonaan Jeesukselle niin, että hän saisi meidän elämän jokaisella osa-alueella olla Herra. Sitähän meiltä odottaa, että me luovutettaisiin meidän elämän jokainen osa-alue hänen hallintaansa. Me ei olla kyvyttömiä vastustamaan synnin houkutuksia. Meidän ei tarvitse antautua sairastamaan. Meidän ei tarvitse antaa väärien asioiden sitoa meitä, eikä meidän tarvitse antautua riippuvuuksiin. Meidän ei tarvitse kärsiä vääristä riippuvuuksista tämän Jeesuksen sovitustyön tähden. Jeesus on kerta kaikkiaan murskannut sen käärmeenpään. Hän on kerta kaikkiaan ottanut voiton saatanasta. Jeesus on kerta kaikkiaan lyönyt saatanan. Ja sillä ei ole mitään mahdollisuutta vastustaa Jeesusta. Se ei mene Jeesuksen yli. Jeesus on voittanut kerta kaikkiaan sen. Ja kun hän on meissä, niin silloin me ollaan Jeesuksessa voittajia. Ajatelkaa. Siis Jeesus on voittanut ja kun hän on meissä, niin me ollaan Jeesuksessa voittajia joka päivä. Siellä arkipäivän keskellä oli mitä tahansa tilanteita, joudutamme minkälaisiin koettelemuksiin tahansa, minkälaisiin tilanteisiin, tai vaikka oltaisiin erämaan keskellä, niin me saadaan muistaa se, Jeesus meissä on voittaja ja me ollaan hänessä voittaja. Me selvitään tästä, me kestetään, me mennään siihen voittoon, me kuljetaan voitosta voittoon. Mutta meidän tulee niinku muistuttaa itsellemme sitä, että hei, mitä Jeesus on tehnyt. Se Jeesuksen työ ei mene koskaan tyhjäksi. Tuntuu meistä ihan miltä tahansa, niin hän on voimallinen. Jeesus on maksanut, ja se on todellakin, niin se on tosiasia. Vaikkei se olisi vielä tullut todeksi meidän elämässä, niin se on jo hengellinen tosiasia. Ja me vaan saadaan niin kuin tarttua siihen niin, että se tulee meissä lihaksi, että se tulee meidän elämässä todeksi. Koska Jeesus on näin kalliin hinnan maksanut meidän edestä, niin ihan varmasti hän tahtoo, että se ei kenenkään kohdalla jää turhaksi. Ja sen takia hän tahtoo pelastaa, hän tahtoo parantaa, hän tahtoo vapauttaa, hän tahtoo varustaa ja tehdä kaikkea sitä, mitä me tarvitsemme, jotta me onnistutaan elämässä. Eli Jeesus todella tahtoo, koska hän tahtoo, että hänen sovitustyö tulee meidän jokaisen elämässä voimalliseksi. Tulee vaikuttaa meidän jokaisen elämässä. No kun tässä sanottiin, että Jeesus oli siellä Pietarin kotona, niin illan tultua sinne tuotiin monta riivattua ja sinne tuotiin paljon sairaita. Ihmiset suorastaan tunneksivat sinne, missä Jeesus liikkui. Vaikka Jeesus oli siellä niin kuin yksityisessä kodissa, niin ihmiset tunneksivat sinne Jeesuksen luokse, kun he kuulivat, että hän on siellä ja he tarvitsivat apua ja he tiesivät, että Jeesus voi auttaa.
He oli jo niin paljon kuulleet Jeesuksesta, että he tiesivät, että he voi tulla Jeesuksen luokse. Ja heillä ei ollut epäilystä siitä, että tahtooko hän Jeesus vai eiköhän hän tahdo. Ei he semmoisia ajatellutkaan, vaan heillä oli tarve. Heillä oli suuri tarve ja he oli valmiita siihen, että missä he saa siihen tarpeeseen avun, niin he nappaa sen avun, he haluaa ottaa sen. Ja niinpä he lähti oikein liikkeelle Jeesuksen luokse, että he saa ottaa itselleen sen avun. Koska mitä Jeesus antaa yhdelle, se ei ole toiselta pois. Raamattu sanoo, että Jumala on rikas antaja kaikille. Meidän taivaallinen isä on rikas antaja kaikille. Eikä meidän tarvitse ajatella, että no, jos toi toinen tarvii enempi. Ei. Vaan hän haluaa antaa jokaiselle. Ei, se ole pois. Jos minä saan, niin se ei ole pois tältä toiselta. Mutta jos minä saan, niin mä voin paljon paremmin palvella häntä ja mennä auttamaan taas muita. Mutta Jumala tahtoo auttaa jokaista. Ja nämä ihmiset tungeksivat. Jokainen halusi saada sen avun. No me nähdään näistä Raamatun kohdista myöskin, että Jeesus liikkui siellä arkipäivän keskellä. Hän koskettaa ihmisen akuuttia hätää. Ja ne hänen ja ihmeet, mitä hän tekee, ne on tässä ja nyt, ne on tänään. Ei ne mennyt sinne, että Jeesus, että voisit sä joskus muistaa minuakin sitten vaikka huomenna tai ensi viikolla, tai kunhan nyt joskus muistat, että mä joskus pääsisin tästä vaivasta. Ei vaan nyt, Herra. Mä tarvin apua nyt. Ja he odottivat, että se tapahtuu nyt juuri. Tässä nyt, tässä ja nyt. Nämä ihmiset, jotka tuli Jeesuksen luokse, ne oli ihan tavallisia ihmisiä. Ei ollut mitään erityistä valioluokkaa, joka pääsi Jeesuksen vastaanotolle, vaan tavalliset ihmiset. Ihan niin kuin kuka tahansa meistä tässä ja nyt. Ja Jeesus otti heidät vastaan ja se oli semmoinen asia, mikä ärsytti niitä sen ajan uskonnollisia johtajia, koska heille oli tärkeitä muotomenot, oli käskyt ja kielot, mitä piti noudattaa ja tarkasti vielä. Sen takia he pitäneet siitä, että kansa juoksi Jeesuksen perässä. Ehkä he olivat kateellisiakin, tai olikin kateellisia myös Jeesukselle, kun kansa juoksi Jeesuksen perässä. Mutta Jeesus otti ihmiset vastaan. Jeesus halusi kohdata ihmisiä heidän arkipäivän keskellä. Ja näin Jeesus haluaa kohdata ihmisiä myös tänään meidän arkipäivän keskellä. Ei ainoastaan niin, että kun me mennään sitten sinne kokoukseen sunnuntaina tai mennään vaikka perjantai-iltana tai milloin mennäänkin, että siellä, vaan meidän arkipäivän keskellä, kotona, työssä, kun me liikutaan tuolla kaupungilla, myöskin kokouksissa, mutta joka paikassa hän haluaa olla meidän keskellä ja kohdata meitä. Ja Jeesus halusi tuoda näille ihmisille elämän, ei mitään kuollutta kirjainta, ei mitään teoriaa, vaan elämän. Sen elämän, mistä hän tuli todistamaan, sillä hän puhuu elämän sanoja, hän puhuu niitä sanoja, mitä isä antoi hänelle puhuttavaksi. Jeesus oli nähnyt sen elämän siellä isän tykönä, kun hän oli ollut siellä, kun hän tuli maan päälle. Jeesus halusi tuoda sen elämän meidän saataville, meidän tavoitettaviksi. Ja sen takia hän puhui näitä elämän sanoja, kun hän opetti synagogassa tai synagogan ulkopuolella. Hän opetti siellä ulkona, kun hän liikkui, hän meni myöskin sinne heidän kokouspaikkaan, synagogaan. Niin kun Jeesus puhui, niin ihmiset totesivat, että hän puhuu kuin se, jolla voima on, eikä niin kuin nämä kirjanoppineet. Ihmiset aisti ja tunnisti Jeesuksen puheesta, siinä on voima. Nyt puhuu semmoinen, jolla on valta ja jolla on voima. Jeesuksen opetukset oli elämä ja Jeesus puhuu siitä yliluonnollisesta näkökulmasta käsin. Siitä Jumalan näkökulmasta käsin. Siitä, mikä Jumalalle on ihan luonnollista, mutta meidän järjelle se on yliluonnollista. Mutta taas kun me siirrymme sinne uskon alueelle, niin me voidaan ajatella, että sehän on luonnollista. Jeesus puhui sieltä uskon todellisuudesta, siitä Jumalan todellisuudesta käsin, joka on paljon suurempi kuin meidän ihmisten pieni todellisuus. Se, mitä me järjellä ajatellaan. Jumala on paljon suurempi kuin mitä meidän järki pystyy käsittämään. Hän menee yli meidän järjen rajojen.
Ja Jeesus toi ihmisille toivon. Hän ei tuonut mitään toivotella. No voi voi, kun nyt sit tulisi paraneminen. Toivotaan nyt, että parannut. Ja ei hän tuonut tämmöistä, vaan hän toi heille todellisen toivon. Se on tässä ja nyt ota vastaan. Tämä on sinulle. Hänellä oli mitä antaa. Ja Jeesus kohtasi nämä ihmiset tässä ja nyt, koska niiden ihmisten tarve oli tässä ja nyt. No sitten äsken luettiin täältä myöskin se, että Jeesus paransi kaikki sairaat. Hän vapautti, tuotiin monta riivattua, hän ajoi sanallaan henget ulos ja hän paransi kaikki sairaat. Ei Jeesus valikoinut ihmisiä, että no tuon parannan ja tuon vapautan, mutta antaa muiden olla, vaan kaikki, jotka tulivat hänen luokseen. Jeesus kunnioitti sitä, että ihmiset tulivat ja he halusivat kohdata hänet. Ja Jeesus vastasi siihen heidän toimintaansa. Jeesus kohtasi jokaisen. Kenenkään ei tarvinnut ajatella, että jos minut hylätä, ei hylätty. Ei Jeesus hylännyt ketään, vaan jokaisen hän kohtasi. Opetuslapset kyllä pyrki vähän rajaamaan ja muutkin ihmiset pyrki rajaamaan opetuslapset. No ei niitä lapsia nyt tänne, että hys, mutta Jeesus sanoi, sallikaa lasten tulla. Ja sitten ihmiset sanoi siellä, kun Jeesus kulki tietä pitkin, siellä oli tämä köyhä kerjäläinen, sokea kerjäläinen Bartimeus, joka huusi, että herra, Daavidin poika, armahda minua, niin ihmiset yritti, että ei nyt tämmöiset kerjäläiset, että Jeesus kulkee täällä, mutta Jeesus sanoi, kutsukaa hänet tähän. Jeesus näki sinne ihmisen sydämen, missä oli kaipaus ja jano. Oli vaikka siellä tien sivussa se kerjäläinen, ihan siellä ihmisten takana, kun väki joukot tummeksi Jeesuksen ympärillä, niin tämä istui siellä tien vieressä, mutta Jeesus näki sinne, kutsukaa hänet. Kaikki hän otti vastaan. Eli kaikilla on kaikki saa uskaltaa mennä sinne Jeesuksen luo. Ei tarvitse pelätä. Jokainen saa mennä uskalluksella sinne hänen armonistuimen eteen. No sitten tästä myöskin näkyy, että paraneminen otetaan vastaan uskossa. Niin kuin tämä verenvuotoa sairastanut nainen sanoi, että sanoi tällä tavalla, että jos vain saan koskettaa hänen viittaansa, tulen terveeksi. Siis hän sanoi, että jos vain saan koskettaa hänen viittaansa, ei edes tarvitse niin kohdata Jeesusta tai Jeesuksen sanoa hänelle jotain, että kun hän saa koskettaa viittaa, niin tulen terveeksi. Niin vahva oli hänen usko. Ja Jeesus sanoikin, että sinun uskosi on parantanut sinut. Kun ihmiset tuli hakemaan Jeesukselta apua, niin he järkeilleet sitä, että mitenköhän se nyt on mahdollista, että rampa lähtee kävelemään, että voiko tuosta lähteä tuosta rullatuolista, tai miten sitä nyt voi sokea nähdä, että jos on syntymästä ja saakka ollut, joka on silmääkään päässä, niin miten sitä voi nähdä, eihän tämä ole mahdollista. Ei ne tällaisia järkeily silloin. Ei ne järkeily sitä, että no miten se nyt on tämä demoneita, mitä ne semmoiset on, että hui kauhea, että onko niitä olemassakaan. Kyllä he hämmästeli, kun Jeesus teki näitä. Monessa paikassa se Raamattu sanotaan, että he hämmästelivät, että tämmöistä ei ole ennen tapahtunut. Mutta he ei lähtenyt miettimään, että no ei tämä varmaan totta olekaan, vaan he otti vastaan sen. Ei ole tapahtunut ennen, mutta nyt tapahtuu ja nyt me halutaan sitä kaikki. Me halutaan nyt tätä. Tämä on jotain sellaista, mitä me ei ole ennen nähty, mutta me tarvitaan tätä ja me otetaan vastaan tämä. Me länsimaiset ihmiset ollaan semmoisia, että me usein järkeillä, niin kuin esimerkiksi kuulin semmoisen, että joku ihminen, jolla ei ollut ollenkaan silmää, toista silmää, sillä oli vaan kuoppa. Jumala teki siihen silmän rukouksen kautta, niin sitten joku lääkäri oli sanonut, että no on täytynyt varmaan olla semmoinen silmän aihio siellä. Että ei ole muuten, että kyllä siellä varmaan on täytynyt jotain olla, siitä se on sitten vaan tullut sinne se silmä. Me niin kuin mietitään, että no tähän pitää olla. Tässä pitää nyt olla joku järjellinen selitys. No, ei sillä ehkä ole sitä vaivaa ollutkaan. Tai ehkä se vaan luulee, tai ehkä se vaan kuvittelee. Saa nähdä, pysyyköhän se. Helposti tulee tämmöisiä, niin kuin meidän järkeen, meidän mieleen tulee tämmöisiä ajatuksia. Mutta nämä ihmiset ei epäilleet, ne otti todesta sen, mitä ne näki. Ne ei ruvenneet kehittämään mitään teorioita, vaan ne lähti toimimaan siltä pohjalta ja tämä tämmöinen hebrealainen usko onkin hyvin tuommoista käytännöllistä ja konkreettista, että ei tehdä teorioita, vaan otetaan asiat semmoisena niin kuin ne on.
Siinä on meille paljon oppimista, kun pistetään se epäusko sivu ja pistetään se järki sivu ja hypätään siihen uskoon. Ei aleta tehdä teorioita, vaan otetaan uskossa vastaan asioita. Ne uskonnolliset johtajat, he kyllä syytti Jeesusta harhaoppiseksi ja ties mitä, mutta nekään ei sanonut, ettei tämä, mitä Jeesus teki, olisi totta. Vähän sanoi, että on ilmeinen tosiasia, että hän tekee näitä ihmeitä. Ei ne kieltänyt, ne sanonut, että tämä ei ole totta. Mutta he vaan suvainneet sitä, että Jeesus teki näitä asioita, ihmiset juoksi Jeesuksen perässä, koska heillä oli se oma teoria siitä, miten Messias tulee ja miten Jumalan pitäisi toimia. No tämä verenvuotoa sairastava nainen siis uskoi, että kun hän vaan koskettaa Jeesuksen viitan lievettä, niin hän paranee. Hän uskoi, että Jeesuksessa olisi sellainen voima ja siinä viitassakin olisi sellainen voima. Ja niin olikin. Jeesus sanoi, että hän tunsi voimaa lähtevän hänestä. Eli Jeesus tunsi, että hänestä itsestään lähti voimaa, kun tuo nainen kosketti sitä viitan lievettä. Jeesushan oli siinä väkijoukon keskellä. Ihmisiä tungeksi ympärillä. Moni kosketti Jeesusta. Mutta ei kukaan muu kokenut tämmöistä kuin tämä nainen. Koska ei näillä muilla ollut semmoista erityistä tarvetta, eikä ollut erityistä, se ei ollut semmoinen uskon kosketus. Mutta tämä nainen, hänellä oli uskon kosketus kohta se Jeesuksen viitan lieve. Ja Jeesus vastasi tähän uskoon. Naisen kosketukseen. Se oli erilainen kuin niiden ihmisten kosketus, jotka siinä ympärillä pyörivät. Naisella oli usko ja hänellä oli odotus. Hänellä oli odotus, että hän paranee tässä hetkessä ja näin siinä sitten tapahtui. Jos Jeesus nyt seisoisi tässä fyysisesti meidän keskellä, niin mekin voitaisiin mennä koskettamaan sitä viitanlievettä tai ottaa käsivarresta kiinni ja ihmeitä tapahtuisi. Mutta ajatelkaa, Jeesushan on nyt meidän keskellä. Hän ei ole tässä vihallisessa muodossa, mutta hän todellisesti on nyt tässä meidän keskellämme. Tämä on ihan sama tilanne kuin silloin, kun hän oli siellä Israelissa. Yhtä lailla mekin nyt voidaan koskettaa Jeesusta. Uskossa tartutaan hänen viitan liepeeseen. Hän on kirkastetussa ruumiissa. Koska hän on luvannut, että missä 2 tai 3 on koolla minun nimessä, niin siinä minä olen heidän keskellään. Heidän keskellä meitä on enempi kuin 2 tai 3. Hän on tässä meidän keskellä. Tänä iltana, tässä ja nyt, me saadaan tarttua häneen. Me saadaan tarttua, että Herra, nyt mä tarvin, niin kuin Airi tuossa rukoin, nyt mä otan vastaan sen paranemisen. Parane Jeesuksen nimessä. Nyt mä otan sen vastaan. Jeesuksen voimavirtaa. Mä tartun siihen viitan liepeeseen ja Jeesuksen voimavirtaa. Amen, amen. Näin me napataan uskossa. Ja se on keltään pois. Jokainen voi napata nyt. Mikä tahansa on tarve. Jokainen voi napata nyt ja ottaa vastaan. Ja meidän pitää aktivoida sitä meidän uskoa. Kun ihmiset näki, että Jeesus teki ihmeitä, niin se aktivoi heidän uskon. Kun he näki, että tätä hän tapahtuu. Ja he itsekin alkoi uskoa siihen. Me voidaan aktivoida meidän uskoa lukemalla Raamatusta näitä ihmeellisiä asioita, mitä Jeesus teki ja tekivät sitten hänen jälkeensä opetuslapset, apostolit. Me voidaan mietiskellä niitä ja meidän usko alkaa kasvaa. Me voidaan lukea ihmeistä, joita nykypäivänä tapahtuu. Nythän niitä on jo dokumentoitu paljon ja niitä on kirjoihin kirjoitettu. Me voidaan lukea ja kuunnella ihmisten todistuksia, miten Jumala on tehnyt näitä monenkin kohdalla ihmeellisiä asioita. Viimeksi katsottiin sitä DVD:tä Meksikosta ja nähtiin, miten valtavia asioita tapahtui siellä. Ihan siinä hetkessä, kokoustilanteessa, ihmiset sai todistaa vaan toinen toisensa perään, mitä suuria juttuja Herra on tehnyt. Niin me saadaan näitä mietiskellä ja antaa sen uskon meidän sisimmässä vahvistua ja aktivoitua, nousta sieltä esille. Mä muistan itse, kun tuossa muutama vuosikymmen sitten kohtasin ensimmäisen ihmeen, missä olin itse mukana. Se oli 80-luvulla, kun olin ollut
kokouksissa. Täällä oli semmoinen saarna, että täällä Suomessa kierteli, kun Jumala käytti häntä sillä tavalla, että käsiä ja jalkoja alkoi kasvaa. Eli ihmisillä on monta kertaa ihmisten selkäsairaudet johtuu siitä, että toinen jalka on lyhyempi kuin toinen, taikka sitten yläselän sairaudet siitä, että toinen käsi on lyhyempi kuin toinen. Voi niin, jos muitakin syitä on, muun muassa tämä on yksi syy. Niin Jumala käytti tämmöistä saarnaajaa sitten siinä, että hän rukoili ihmisten puolesta ja käsiä kasvoi ja jalkoja kasvoi ja sitten nämä vaivat hävisi. Ja olin tämmöisessä kokouksessa mukana ja sitten menin yhden sisaren kotiin, meitä oli siinä hän ja minä ja sitten yksi kolmas sisar. Ja kerroin heille, mulla oli usko aktivoitunut jo, kerroin heille, että Jumala nyt tekee Suomessa ja muualla, että käsiä kasvaa ja jalkoja kasvaa, että tämä on ihan todellista, fyysistä paranemista. Niin tämä yksi näistä, toinen näistä sisarista sanoi, että no mutta mullahan on toinen käsi pitempi kuin toinen, että tämä on todettu. Ja mulla on näitä vaivoja. Toinen sanoi mulle, että no sit rukoilemaan. Ja me ajateltu yhtään enempää, kun sanotaan ojennat kätes tuohon ja hän pani kädet siihen ja siinä me oltiin, että nyt Jeesuksen nimessä käsi kasvaa ja se alkoi liikkua. Meidän riemuksessa käsi alkoi liikkua ja ne kasvoi yhtä pitkäksi ne kädet. Siis se tapahtui siinä. Ei kerätty edes miettiä, että onkohan tämä totta ja toimiikohan tämä meidän kautta. Kun me oltiin kuultu, että näin tapahtuu, niin siitä vaan toimintaan ja se tapahtui. Sitten toisen kerran, kun olin tämmöisessä jossain toisessa paikassa mukana, mulle sanottiin, että no nyt rukoilepa sinä nyt, että tuo jalka kasvaa. Niin mä ajattelin, että nyt mä oikein työnnän niitä jalkoja, että vaan se ihminen ei työnnä itse sitä jalkaa sieltä. Työnsin niitä jalkoja, kerennyt sanoa, että Jeesuksen nimessä sieltä se hujahti. Eli Jumala todella tekee tänä päivänä näitä tämmöisiä asioita, mutta se usko aktivoitui näissä kokouksissa. Ja kun kerroin näille sisarille, niin heidän usko aktivoitui. Ja nyt me voidaan aktivoida meidän uskoa tässä, että näitä todella Jumala tekee tänä iltana tässä ja nyt. Ja kun me ylistetään häntä, kun me palotaan häntä, niin se auttaa sen uskon aktivoimista myöskin, koska silloin me suunnataan meidän sydämen silmät häneen ja me ajatellaan sitä, millainen hän on. Me ei ajatella enää, että miten vajavaisia me ollaan ja miten vajavainen toi sisaro ja toi veli on ja minä olen, vaan me ajatellaan sitä, että miten voimallinen Jumala on ja mitä hän on sanonut ja miten todet hänen lupaukset on. Ja silloin se Jumalan läsnäolo siinä meidän keskuudessa lisääntyy, se laskeutuu siihen ja Jumala pääsee toimimaan, tulee se atmosfääri, missä hän pääsee niin kuin toimimaan. Me tarvitaan semmoinen atmosfääri, että kaikki niin kuin uskoja on aktiivisia. Jos siellä on mukana sitten ihmisiä, jotka on sitä turhaa puhuttu, että mä en usko ainakaan, niin ihmiset voi lukkiuttaa sitten sitä ilmapiiriä, että Jumala pääsee toimimaan, mutta kun me annetaan sydämemme hänelle, annetaan hänen tehdä meidän sydämessä työtä ja suostumme taipumaan ja mukautumaan ja ottamaan vastaan ja uskomaan, Jumala pääsee vaikuttamaan. Ja me saadaan nähdä suuria asioita. Siinä oli muuten siinä Meksikon kokouksessa, se oli tämmöinen kuin apostoli Guillermo Maldonado, joka piti crusadea siellä Meksikossa. Ja siinä oli valtavia todistuksia, 14. Siinä kokouksessa, siinä oli 22 000 ihmistä, siellä 14 rullatuolipotilasta lähti pois kokouksesta taluttaa rullatuolia, siellä palan munuaissairauksia, sydänsairauksia, ihmiset sai kuuloja, näköjä, en muistakaan mitä kaikkea siellä tapahtui, siellä suinkaan kaikki ei ehtinyt todistamaan, monet tuli todistamaan sinne eteen, mitä he sai kokea, nyt tullut sieltä matkojen takaa, nousseet aamulla aikaisin ylös jonottamaan sinne kokouksen, varmaan pääsee sisälle ja tuhansittain ihmisiä oli ulkopuolella vielä ja ja he olivat tulleet odottaen, että tänään Jumala kohtaa. Mä oon niin monta vuotta kärsinyt tästä, että nyt Jumala kohtaa minua. Ja Jumala kohtasi. Ei pettänyt, vaan Jumala kohtasi. Ja sitten dokumentoinen paranemiset. Et siellä oli lääkärin todistukset ja sitten tutkittiin ja dokumentoitiin kaikki. Et ne oli ihan todellisia juttuja. Ja näitä Jumala tekee, varmaan tekee myöskin Suomessa. Ei me olla mitään sen kummallisempaa joukkoa kuin no ihmiset on muualla maailmassa. No Jumala tekee ihmeitä suoraan, Jumala tekee ihmeitä myöskin lääkärien välityksellä ja Jumala tekee toisten ihmisten välityksellä, Jumala tekee asioiden välityksellä. Siinä tämän apostoli Maldonadon yhdessä kirjassa oli tämmöinen miehen todistus siitä, että
miten Jumala auttoi häntä just niin kuin lääkkeen avulla. Hän oli lentokoneessa ja sitten siellä yläilmoissa lentokoneessa hän tuli valtava rintakipu. Ja hän siinä sitten oli Herran edessä, hän kuuli äänen, että aspiriini. Ja hän sitten pyysi lentoemännältä aspiriinia, mutta lentoemäntä sanoi, että lentokoneessa ei kuljeteta lääkkeitä. Ei saa kuljettaa lääkkeitä, että heille jo antaa, mutta siinä takana istui sairaanhoitajalla, oli aspiriinia ja sitten vähän kauempana oli vielä lääke. Ja tämä mies sai sieltä sairaanhoitajalta aspiriinia ja sitten lääkäri antoi vielä jotain ohjeistusta ja sehän helpotti se hänen tilanne ja sitten kun he pääsivät perille, niin hänet kuljetettiin ambulanssilla sairaalaan ja leikattiin heti. Tehtiin tämmöinen sydänoperaatio, niin lääkärit sanoivat, että se aspiriini pelasti hänen henkensä. Siis Jumalahan olisi voinut siinä tilanteessa parantaa sen sydämen. Mutta Jumala jostain syystä näki hyväksi sanoa hänelle, että ota aspiriinia. Ja sitten toisen sairaanhoitaja ja lääkäri siihen. Ehkä tällä tavalla Jumala näki, että jotenkin se hänen ihmeellisen tarkka huolenpito tuli paremmin esille, kuin jos Jumala olisi vaan hujattanut nyt sen sydänkivun pois sieltä. Ei hän olisi tullut ehkä tietämään, että mikä hänellä oli. Mutta nyt hän sai tietää sen, että näin Jumala piti hänestä huolta. No, Raamatussa sanotaan myös, että Jeesus sääli ihmisiä. Jeesus auttoi heitä ja hän sääli, että Jumala, Jeesus ei ollut mikään tämmöinen tunteeton ja etäinen, vaan hän kulki siellä ihmisten keskellä, hän koki myötätuntoa. Hän tunsi sen tuskan, mitä ihmisillä oli sydämessä, ja hän halusi auttaa heitä. Ja samalla tavalla hän on tänä päivänä kiinnostunut jokaisesta ihmisestä. Hän tietää ja näkee sen jokaisen ihmisen sydämen. Kukaan ei ole hänelle vähäpätöinen, ei kukaan ole liian vähäpätöinen, kukaan ei ole merkityksetön, kukaan ei ole yhdentekevä. Vaan Jeesus haluaa jokaista kohdata ja hän pystyy kohtaamaan jokaisen, kuka vaan tulee hänen luokseen. No vielä me nähdään tästä, että nämä ihmiset lähti liikkeelle. Kun heillä oli vaivaa, kun heillä oli ongelmaa, he jääneet sinne kotiin neljän seinän sisälle voivottelemaan, surkuttelemaan, että voi voi minua, kun mä oon niin koskea, kun mä olen niin kurja ja kuka minua auttaisi täällä. He jääneet sinne odottanut, jos jostain tipahtaisi apu, jos joku tulisi tänne, jos Jumala yliluonnollisesti täällä kotona nyt minua koskettaisi. Vaan he lähti liikkeelle, kun he kuuli, että nyt on apu tuolla, niin he lähti liikkeelle. He ei välittänyt siitä, että oli kuuma ilma, oli pölyistä, oli tunkkaista. Ihmiset tungeksi siellä Jeesuksen ympärillä. Ei ollut leipää siellä, kun he meni sinne autuksien vuorelle tai minne ties menivät, missä Jeesus oli. Ei ehkä ollut leipää, ei ehkä ollut paljon juomistakaan. Ei he välittänyt siitä, että jos oli nälkä, jos oli vähän jano. Kun heillä oli nyt tässä tilaisuus päästä tästä vaivasta, niin he lähti sinne. He lähti etsimään Jeesusta, missä hän on. He lähti hakemaan sitä apua. Ja tällä tavalla Jeesus odottaa, että mekin lähdetään liikkeelle. Että me ei jäädä siihen meidän olotilaan, vaan me lähdetään etsimään häntä. Me tartutaan siihen tilaisuuteen. Me lähdetään etsimään, missä se apu on ja vaikka se olisi vähän vaivalloista, niin me haetaan se Jeesus ja me halutaan tarrata hänen ja me halutaan ottaa sieltä se ihme itsellemme, ottaa se hänen apu meille. Jeesus tekee tänään ihan samoja asioita kuin hän teki silloin, vaikka hän ei ole nyt täällä fyysisessä muodossa, mutta hän on aivan yhtä todellinen tänään, kun hän oli 2000 vuotta sitten maan päällä. Ja kun hän on sinussa ja hän on minussa, jos me ollaan kutsuttu hänet sisälle, niin hän on meissä voimallinen. Me saadaan todella odottaa, että hän ilmestyy meidän elämässä ja tekee ihmettä, mutta ei ainoastaan niin, että meidän elämässä, että me odotamme itsellemme, vaan me saadaan rohkaistua uskomaan myöskin niin, että Jumala haluaa meitä kaikkia käyttää toisten auttamisessa. Hän haluaa toimia meidän kauttamme, kun hän auttaa toisia ihmisiä. Me ollaan jokainen siihen kelvollisia, kun me ollaan otettu hänet vastaan ja kun hän on antanut meidän sisimpään pyhän henkensä ja täyttänyt meitä hengellään, niin me ollaan jokainen, me voidaan jokainen palvella. Me voidaan julistaa sairaita terveys, me voidaan parantaa, niin kuin Raamattu sanoo, että parantaa.
rukouksen, että voi Herra auttaisit sä nyt ja koskettaisit sä parantaisit, vaan uskossa parantakaa sairaat. Me saadaan jokainen toive, me saadaan jokainen pyytää, että Jumala varustaa ja vahvistaa, me saadaan rohkaistua lähtemään liikkeelle. Me voidaan parantaa sairaata, me voidaan vapauttaa vangittuja, sillä meillä on se hänen voitelu ja hänen voima meidän sisällä. Meidän sisällä on se ylösnousemusvoima, joka herätti Jeesuksen kuolesta. Se ei ole mikään pieni voima, se on valtava voima, joka herätti Jeesuksen kuolesta. Se ylösnousemusvoima, ja se on jokaisen meidän sisällä. Nyt vaan me annetaan sen tulla sieltä ulos ja pyydetään, että Jumala auttaa, että me saadaan se sieltä ulos, että me päästään toimimaan siinä. Sillä tämä on se päivä, jolloin Jumala luo uutta. Jumala ei lakannut sitä luomistyötä silloin 7. päivänä, vaan Jumala jatkaa sitä. Hän luo uutta kaiken aikaa. Hän tekee ihmeitä ilman määrää. Hän ilmestyy meidän keskellämme. Ja nyt me rukoillaan sitä, että Jumala ilmestyy tänään täällä.